Tässä pikkuklipissä katsotaan, kuinka saat tehtyä helposti haluamasi pikanäppäimiä Wordin sisällä. Mä oon tehnyt tän nyt Word 2011 ja ympäristö on Mac, mutta johdonmukaiset komennot sitten Windowsin puolella. Eli siellä käytetään sitten kontrollia, kun Macissa taas käytetään hannuvakunaa tai omppua, kuinka vain. Oletetaan, että halutaan tälle tekstille tapahtuva vaikkapa värinvaihto siten, että sen saa näppäimistöltä tehtyä. Sovitaan, että tämä pitäisi vaikka vaihtua punaiseksi, kun teen tämän pikanäppäin komennon. Se asetetaan näin. Työkalut. Mukauta näppäimistä. Muotoile. Sitten täältä selataan. Sel. Fonttiväri löytyy tosta. Noin. Täällä onkin näköjään jo edellinen, mutta näytetään sen nyt tästä uudestaan. Anna uusi pikanäppäin. Todetaan tossa. Vaikka omppu, alanuoli tai komento, alanuoli tässä kohdassa. Muista painaa varaa, muuten ei toimi. Noin. Ok. Ja sen jälkeen, kun teksti aktivoidaan ja painetaan omppu, alanuoli. Sajam toimii.